Olet löytänyt itsellesi lähes täydelliset farkut, jotka näyttävät hyvältä ja istuvat päällesi juuri niin kuin toivot. On vain yksi ongelma. Farkkujen lahkeet ovat makuusi liian pitkät. Tällä videolla näytän, miten ratkaiset ongelman ja lyhennät farkkujen tai muiden housujen lahkeet sopivan mittaisiksi helposti ja nopeasti. Mun nimi on Heidi-Elisa ja tässä videosarjassa tehdään käsitöitä vasta-alkajille. Ensimmäiseksi aseta farkut tasaiselle alustalle ja silottele lahkeet tasaisiksi. Leikkaa lahkeen suista pois haluamasi mitta -1-2 senttiä taitteita varten. Eli jos haluat farkuista 5 senttiä lyhyemmät, leikkaa pois 3 tai 4 sentin mittainen pala. Varmista, että leikkaat molemmista lahkeista pois saman verran. Käännä farkut nurinpäin. Valitse ompelua varten lanka, jonka väri on mahdollisimman lähellä farkkujen omaa väriä sekä kankaan nurjalta että oikealta puolelta. Tai voit valita eri värisen langan, jos haluat, että ompeleet erottuvat kankaasta. Itse valitsin vaaleansinisen kankaan kanssa saman värisen langan. Koska farkkukangas rispaantuu helposti, lahkeiden reunat kannattaa huolitella zigzag-ompeleella. Jos ompelet käsin, jätä tämä vaihe välistä ja tee seuraavassa vaiheessa lahkeisiin kaksinkertainen taite, jotta rispaantuva reuna jää pyöriin. Tee lahkeisiin seuraavaksi 1 sentin taite. Ompelukoneella tai saumurilla huoliteltuihin reunoihin riittää yksinkertainen taite, jollaisen itse tein. Käsin ommellessa tee taite kaksinkertaisena, jolloin lahkeen mitta lyhenee 2 senttiä. Voit sivuuttaa taitteen tekemisen kokonaan, jos haluat farkkuihisi vähemmän huolitellun näköisen lopputuloksen. Voit myös tehdä taitteista isommat, mutta pienemmän kuin 1 sentin taitteen tekeminen paksuun farkkukankaaseen voi olla vaikeaa. Kiinnitä taite ensin nuppineuloilla ja varmista, että se on saman mittainen joka puolelta. Vertaa myös lahkeita keskenään, jos haluat varmistaa, että molempiin tulee yhtä suuret taitteet. Ompele taitteet suoralla ompeleella tai halutessasi voit käyttää kuvio-ommelta koristeellisempaan lopputulokseen. Itse ompelin tässä ihan tavallista suoraa ommelta. Näin olet onnistuneesti lyhentänyt farkut sopivan mittaisiksi. Voit lopuksi vielä silittää lahkeet, jos haluat. Muutoin oletkin valmis lähtemään parannelluissa, uuden ilmeen saaneissa housuissasi sinne, tänne ja vaikka tuonnekin. Kiitos paljon kun katsoit videon loppuun saakka. Lisää käsitöitä aloittelijoille sekä muut käsityövideoni voit katsoa videon kuvauksessa olevasta linkistä. Ensi kertaan!